Creepy. Ja sit pieni askel ylöspäin, porras. Au! Sit toinen samanlainen. Ja kolmas. Mä oon vähän jo. Sitten meiningis. Alas. Voi että mihin mä istahin! Avaamme silmäsi, arvon Thelma Siiberi. Yllätys! Eikä! Mitä? Hei! Tää tuli ihan puskista. Kaikki, koko kuvausryhmä tullut tänne. Siis mua varten. Onneksi olkoon. Oi. Kaikkien puolesta. No, mut hei, ketä muita vieraita? Onks vieraita? Ei, kui. On oikeesti. Ootapa vaan, kun saat nähdä, ketä vieraita mä oon tänne järkännyt. Nyt on luvassa Thelman 25-vuotissynttäribileet. Meille tulee mahtavia vieraita. Upea setti luvassa muutenkin. Tervetuloa myös siellä ruutujen toisella puolella. Nää on Thelman 25-vuotissynttärit ja UB plus Mäkkär! Tänään 6. päivä huhtikuuta on Thelma Siiberin syntymäpäivä. Thelma Siiberi, mitkä on fiilikset? No oikein hyvät fiilikset. Kiitos, kiitos vaan. Voitte rentoutua. Hyvin nuoria hehkeä olo edelleen, vaikka nyt 50 puolella ollaan. Mut mä en malta odottaa, että ketä sä oot saanut tänne vieraaksi. Valtterillahan on ihan järjetön määrä suhteita ja se tuntee mut niin hyvin, tietää ketä mä fanitan, niin mä en oikeesti, se voi olla ihan kuka vaan. Okay. Voi jännittää. Päästetään Thelma pian pälkähästä, mutta ensin laita silmät kiinni. Noniin, etkä kurki. En. Arvon vieraat, saavutteko paikalle? Se on Robin. Onks Robin? Ketä sä muuten eniten maailmassa fanitat? Kuka olisi niinku... No varmaan... Kuka olisi uskomattomia, kuka Mäkkärillä voisi olla tänään vieraana? No sit varmaan tietysti joku Johnny Depp tai joku tämmönen, joka on ihan hyvin mahdollista, mutta mä veikkaan, että mennään johon kuitenkin... Johon mulla on myös suhteita. Niin, sunkin suhteet voisi riittää, mutta en mä tiedä. Varmaan tietysti just joku ihana laulajamies. Okei. Saat avata silmät. 3, 2, 1. Avaa Amelie Blauberg ja Antti Väre! Wow! Hei! Ilmaista syntymäpäivää, arvon ystäviin. Joo. Eikö se siistii? Joo. Osasit sä odottaa tätä? En. Niin me nähtiin tossa kaksi, tai siis tossa tunti sitten. Ajaa. Ei, synttäreitä paheta. Ei, missään nimessä. Hei, kiva kun pääsit. Tulee. Arvon vieraat, käykää peremmälle. No niin, hei, vitsit sikseen. Kiitos ihan hirveästi, että te tulitte tänne Bäkkärille juhliin mun 25-vuotissynttäreitä. Ja kiitos Amelie, että laitoit juhlakengät jalkaan. Ja siis mähän todellisuudessa teidät tänne vieraakseni kutsuin, koska te olette oikeasti mun hyviä ystäviä oikeassa elämässä. Ja Valtteri sai tulla tänne, koska se on mun juontopari. Ja mielelläni olisin enemmänkin UB-laisia kutsunut tänne, kenen kanssa olen ystävystynyt näiden vuosien aikana, mutta sain kutsua vaan kaksi. Tervetuloa Antti ja Amelie. Toivottavasti Thelma ei maksanut itseensä ihan kipeäksi tästä teidän vierailusta. Te olette molemmat ollut uudessa päivässä jo todella pitkään. Antti, sä ihan alusta asti vuodesta 2010. Niin ootteko te saanut paljon ystäviä UB-laisista? Kyllä. Joo. Ootte? Joo. Kuinka paljon? Joo. Kertokaa, Valtteri ei tiedä semmosesta. No niin. Siis Thelma on yksi kaveri. Ja on niitä muitakin sitten. mutta siis itse asiassa aika lailla voisi sanoa, että suurin osa koko työryhmästä on niin kuin kyllä kavereita ainakin jossain määrin. Että kyllä tästä muodostuu semmoinen pikku perhe, koska joo, me vietetään näin täällä niin paljon niin kuin aikaa yhdessä. Ja Amelie, sähän siis myös oot muuttanut semmoiseen kaupunkiin, jossa sulla ei välttämättä ollut sit muita kuin me. Niin, ollaanko me oltu sulle hyvä tuki? Ootte ollut no, tosi niin kiva tuki. Ei ilman teitä olisi kyllä pärjää. Mä en ole tukenut sua viime vuosina joo, hirveästi. Kiitos. Mutta no, tässä sit tulee enemmän sitä perhettä, sit, kun ihmiset alkaa pariutua tälleen vielä työryhmän sisällä. Niin... Joo, mutta Amelie, millaista on näytellä, kun on vastanäyttelijänä ystävä? Millaista se on? No se voi olla kyllä välillä vähän vaikeeta, kun sit jos viettää niinku vapaa-ajalla aikaa, niin sit saattaa ne semmoset inside jokit lähtee sitten käsistä myös siellä niinku kuvaustilanteessa, että en tiedä, kyllä mä ainakin muistan silloin, kun meillä oli ensimmäinen kohtaus, niin olisi vähän niin kuin, että meinasi hiityttää. Joo, siis hiityttää, että oli vähän se, että onpas niin kuin, outoa. Että miksi me ollaan nyt tässä? Koska siinä oli aika pitkä aika, että me ei tehty yhdessä. Ei tehty nimenomaan, että se oli niin kuin ehkä se, että me
niin kuin ystävystyttiin ennen kuin kunnolla päästiin tekemään niin kuin yhdessä. Niin se tuntui hassulta. Se oli kyllä hassu tunne sitten, kun oikeasti päästiin niin kuin tekemään. Kyllä nykyisin sun kanssa kun tehdään, niin siis se nyt oli jo ennen sitä meidän reissun tekoa, niin kiva sun kanssa tekeminen, mutta vielä se, kun 2 kuukautta oltiin Balilla samoissa mestoissa, pyörittiin, niin sen jälkeen se työn tekeminen muuttui jotenkin vielä helpommaksi mun mielestä ainakin. Niin. Mä en tiedä, miten sä koet tämän asian, mutta... Ei kun ihan samalla tavalla, siinä katoo estot, siinä ei ole semmoista, kun pitäisi varoa, tai mä voin suoraan sanoa, ja sit on semmoinen tietynlainen totta kai kemia ja yhteys niin, syntynyt sen ystävän. Joku rytmi niin myöskin, miten lukee toista tai jotain. Niin. Se on ehkä siinä on hyvät ja huonot puolet, että voi katoa se ammattimaisuus, mutta sit se kuitenkin rentouttaa. Huonoja puolia se, että siellä siis sata hiihityttää pokkapettä, mutta mitä muita hyviä puolia sit tavallaan sen yhteisen rytmin lisäksi sä koet, Antti, että jos vastanäyttelijä onkin tosi läheinen tai hyvä ystävä? Se, että on niin kuin muutenkin kivaa olla setissä, tai siis se, että se ei tunnu työltä lainkaan. Tietysti jos on semmoisen täysin tuntemattoman henkilön kanssa, niin ei siinä mitenkään ole samanlaista. Se tilanne on paljon hiljaisempi ja jäätävämpi semmoisessa tilanteessa. Tai puhumattakaan, jos teet jonkun semmoisen tyypin kanssa töitä, jota se vihaa. Se vasta rankkaa on. Palaamme siihen myöhemmin. Meillä ei täällä hirveästi semmoista ole esiintynyt. Miten Antti, sä sit toimit, jos on se henkilö, jonka kanssa sulle ei niinku oikeasti ei kemiat vaan kohtaa, ja sun pitäisi tehdä niinku töitä tämmöisen ihmisen kanssa yhtäkkiä kohtauksessa. Mitkä on sun keinot selvitä siitä? Kai semmoisessa tilanteessa yleensä menee vaan sitten seisoin vähän etäämmälle ja on hiljaa. Keskittyy omaan tekemiseen. Tai jotain niin kuin näin. Ei ainakaan, jos hirveän huonosti, huonot on välit, niin ei sitten kannata kauheasti varmaan niin kuin shaibaa jauhaa siinä. Niin, sitten vaan pidetään voi niin mennä, asiallisena. Voi mennä entistä huonompaan suuntaan se homma silloin. Niin, ehkä sitten vaan duunit tehdään, hoidetaan ja niin sitten ei tarvitse enempää. Pro is always pro. Niin, pro is always pro. Mutta minkälainen tunnelma teidän mielestä meidän tiimin kanssa on? Mä äsken huomasin, että meidän yksi kameramies lähti jonnekin, että hän varmaan ei jaksanut näitä bileitä enää, mutta miten muuten tämä niinku yhteisötunnelma on, kun tehdään porukalla koko UP:n tiimin kesken? Onhan tämä jotenkin ainutlaatuinen remmi. Niin kauan ollaan tehty tätä, että siis eihän tällaisia tuotantoja ole koko maan historiassa paljon, missä olisi niinku tämmöinen työryhmä ollut näin pitkään niinku suurin osa niinku niin kuin enemmän tai vähemmän pyörinyt tässä mukana niin kuin koko ajan jotenkin niin. Jos miettii, että kotimaista pitkää elokuvaa kuvataan joku semmoinen noin kuukausi, ehkä vähän reilu, niin se on vähän toista kuin meillä on nyt 7 vuotta tulee. Se on pikkusen niin kuin eri. Vähän enemmän jo kuvauspäiviä. Niin tietysti se vaikuttaa paljon. Joo, kyllä me pidetään tätä niin kuin semmoisen eräänlaisen perheenä. Että musta on jotenkin niin ihana tulla aamutöihin, kun ensimmäisen tulee Leila vastaan ja sit heitetään läpät ja sit mennään maskiin, niin siellä on Merja ja sit tulee joku Telma sinne ja sit aletaan siitä se heittämään settiin. Niin sit tulee Valtteri. Sit tulee Valtteri niinku viimeisenä, mut ei vähäisimpänä. Mut siis niinku se viimeisenä. Mutta sit tulee heti aamusta tulee tosi hyvä mieli, kun niinku jokaisenkaan niinku jotenkin natsaa. Telma, jotta et sä nyt pahota mieltä siitä, että sä sait kutsua tänne vain muutamia ystäviä sun 25-vuotissynttäreitä juhlimaan. Niin, ja kukaan muu ei tullut. Niin. Mä ajattelin vähän kohottaa nyt juhlatunnelmaa. Onks tää mulle? Ei, kun siis sit katsotaan nyt pieni terveisiä. Joo. Eikä. Juhlissahan on aina niitä kutsumattomia vieraita, jotka ei pääse toivottamaan paikan päälle terveisiä, joten niitä kuullaan nyt. Ei vaan, mä kävin Telmalle keräämässä syntymäpäiväterveisiä ihanilta uuden päivän näyttelijöiltä. Minkälaisia terveisiä sieltä tulee? Nähdään se nyt. Hyvää syntymäpäivää, Telma. Mä olin täysin järkyttynyt, kun mä kuulin, että sä täytät vasta 25. Ja mä pyydän anteeksi termin itkumeekkiä. Mä haluaisin olla kauniimpi, kun mä toivotan sulle sun merkkipäivänäsi 4. vuosisata juhlaonnea. 4. vuosisata. Onneksi olkoon varttisatosesta sinne ihana kaunotar Telma, monilahjakkuus. Toivottavasti me saadaan nauttia sun viihdyttämisestä tai et siitä, että sä viihdytät meitä vielä seuraavankin 25 vuoden päästä. Moi. Hyvää syntymäpäivää, Tellu. Paljon onnea, ihana Telma. Vuoden vanhempi ja mä uskon, että sun jutut on aivan yhtä hauskoja kuin aina ennenkin ja saadaan nauraa yhtä paljon kuin viime vuonna, tänä vuonna. Monta vuotta me ollaan oltu tässä yhdessä?
7. Aika monta. Se on vartti 100 täynnä, pullatellu, oikein hyvää syntymäpäivää, olet meille rakas. Hyvää syntymäpäivää, Telma, ihana. Pusi, pusi. Moi. Hyvää syntymäpäivää, ihana siipertäjä. Paljon onnea. Nauti. Moikka, Telma. Hyvää kaikki syntymäpäivää. Sä varastit mun sydämeen. Sä oot ihana. Hyvää syntymäpäivää, Telma. Liikkistä. Niin paljon kiitoksia Telman puolesta. Takaisin studioon. Kerää itses, Valtteri, ja etenkin Telma. Ihanaa, mä en kestä. Ihanaa, Valtteri. Tää oli maailman ihani juttu. Oh, mun tuli niin liikkis fiilis. Eikä. Tässä näkee, mitä ihani... Oliko se Johnilta ei ollut kuitenkaan yhtä? Siis Sonilta oli siis... Ai niin. Siis Hendeltäkö? Ei kun Johnny. Ai Johnilta. Johnilta siis mä saan ihan priva. Priva tuonne Facebook, ei kun Instagram prima. Henden terveiset. Henden terveiset. Jätti vähän kylmäksi vai? Ne tein suoraan sydämeen. Viilesi. Hyvää syntymäpäivää, Telma. Ei, mutta oikeasti tässä näkee, mitä ihana työryhmä meillä on oikeasti. Oho, voi että, saanko mä nyt pitää tämän pädin? Oli kyllä niin sydäntä lämmittävä, varsinkin toi vika. Joo, etenkin. Hei, mutta meillä ihanilla vierailla on nyt jotain pientä yllätyksen tynkään juhlakalulle. Mä kestän, eikö tää koskaan lopu? Olkaa hyvä. Pientä vaan, mutta se on... Se on tyylipuhdasta taidetta, jos ei muuta nouse. Ja ajatusta tärkein. On juhlavampaa sellainen. Aina, tietysti. Eli tässä ensin olemme taiteille tällaisen... Kortin. Tai siis Amelie Pampuli itse asiassa taiteili tämän. Ja sitten yhdessä kirjoitimme tänne pienen pärssyn. Sen nimi on Runot Helmalle. Vau, hieno nimi. On vaikea kirjoittaa sinusta runo, mutta Pampuli tokaisi nämä riimit yhteen puno. Sanat, jotka rimmaavat kanssa Telman. Telma, helma, elma, kuvitelma, suunnitelma, hajatelma, ajatelma. Ja siinä ne sitten olivatkin. Taisit taas tulla Balilta, siksi näytätkin taas Muhammed Alilta. Ehkä kausarinkin ostit Nääshallin salilta. Nyt voit nostella taas sitä Hameen helmaa, kun se on niin klassista siiperin telmaa. Et ole kovin rosoinen tai karski, vaikka mielestämme oletkin Tapanilan marski. On näyttelyjäsi kiva kattoa, vaikka saatkin aina siltä Joonakselta sakkoa. Vanhenet nyt sinäkin, vaikka aina sinulla on sydämessämme paikka. Olet nyt siis 25, mut siitä hyys. Onneksi olkoon. Onneksi ja sitten lisäksi mä annan sulle vielä toisen lahjaosuuden, eli sä saat lainaksi Virtauksen kaupungin otsokarhun, eli kiinteistöjohtajan siis ulku. Siis saanko mä olla kiinteistöjohtaja nyt sä? Joo, mutta omaksi ehkä tämän saa. Että... Onnea. Kiitos, oi vitsi, mikä runo. Ootte kyllä semmosia. Oi ihanaa, mä oon niin kyllä. Huhhuh. On minulla ystäviä. On ystäviä. Ystävyytähän kuuluu, että vähän juorutaan. Me päästään nyt pikkusen juorumaan. Sehän on selvä homma, että työpaikoilla, siis ihmiset puhuu työasioistaan kotona ja ystäviensä kanssa, niin nyt saatte paljastaa vähän, Amelie, millaisia juttuja me todellisuudessa puhutaan sit uuteen päivään liittyen vapaa-ajalla. Mitä me puhutaan siis uudesta päivästä? Uuteen päivään liittyviä juttuja. No... Puidaan näitä tulevia juonikuvioita. Se on aika kyllä. Joo. Sitä aika kovasti mietitään, että miksi näin nyt on päädytty tekemään. Ja spekuloidaan etenkin, että mitä tulee tapahtumaan. Niin, nimenomaan mitä tulee tapahtumaan. Visioidaan, mitä meidän mielestä niin, olisi hauska, jos tapahtuisi. Mitä olisi hauska. Joo. Tietysti niin kuin koko niin kuin työryhmästä aina juoruillaan vähän kaikkea. Niin, eli puhutaan. Niin. No mut siis mä haluan lisää. Aina siitä, kuka ei ole paikalla, niin siis niin. Monesti siitä sitten. Niin, että jos sä nyt hetkeksi menet tuonne vessaan, niin ei voi luvata, ettei siinä ajassa jo ehtisi juoruilla. Mut mä haluan kuulla lisää paljastuksia, koska niin vaatimaton ihminen synttärisankari tässä olenkin, niin voitteko te kertoa jotkut hauskat muistot meidän yhteiseltä ajalta? Joo, saa liittyä vapaa-aikaan tai töihin. Niin. Kumpi aloittaa? Mieluuten ei mihinkään herkkään aiheeseen. On mulla yksi muisto tulee niinku heti sillain niinku semmosena vahvana hetkenä mieleen kyllä. No. Oltiin, se oli
Se ei ehkä kauhean mikään iloinen muisto sinänsä ole, mutta siis me oltiin Balilla ja sitten ilkeä taksikuski varasti sun puhelimen. Niin, ja periaatteessa annoin sen sille. No tavallaan siis kumisen haluan vaan sitten nähdä ja sitten loppupäivä soiteltiin mun puhelimesta kotiin ja sitten loppuillasta sä olit vaan niin liikuttunut, kun olin sinua auttanut siinä asiassa. Ja minusta se oli sydäntä murskaavaa, kuinka onnellinen se siitä olit. Niin, ylipäätään se koko reissu oli sinänsä niinku... kyllä me tutustuttiin aika hyvin siinä. No joo, ihan vierekkäin nukuimmekin 2 kuukautta. Vain nukuimme. Platonisesti. Niin. En halua tietää näitä. Mua on ihana muista. Mameli. No Telman kanssa on kyllä aina hirveän hauskaa. Mutta Telma on kyllä vähän sellainen, että se kyllä kiusaa. Miuta. Miuta se aina kiusaa. Niin kyllä mulla niinku tulee siis mieleen kaikki tällaisia kiusatteluhetkiä, että kun me on niinku löytänyt omasta kalenterista, sinne on piirretty kirkkoveneitä ja siis mun penaalista silloin kouluaikoina löytyi jotain kuivunutta siis muffinssia tai sellaista suklaamuffinssia mun penaalissa. Ja siis niin kuin jokaisen ja sitten kaikki semmoisia niinku että se on ihan huijannut jostain asiasta ja sit me on niinku uskonut päiväkausia. Niin Suvin ja mun noi Suvin ja masterplanit. Terveisiä Suvi Hurmeelle. Hurmeen Suville. Tästä tuli muuten tästä Kepposesta mieleen, kun mä olin kerran ihan järkyttävässä flunssassa ja join jotain Finrexia, jotain semmoista punaista lääketeetä siinä. Niin mä tota, että miten tää alkaa niinku vaikuttaa jotenkin ihan sika oudolta. Sitten mä sain hörpästyä sen loppuun, niin siellä alhaalla oli joku semmoinen sika-ankee kuivunut kaurakeksi. Ja semmoisena mössönä ja muhujana, kun Telma oli sinne asettanut. Kiitos siitä. No mun juttu, noi keksit ja muffinsit. Mut siis Valtteri kyllä kosti tän mulle, koska sit mä tulin studiosta ja tulin tänne pukkariin. Ja Valtteri sitten hyppäsi sieltä mun kaapista. Ja säikäytti mut. Mut kyllä Telman kaa pääsee myös syvällisiin aiheisiin. Mut se on tehnyt sen saman. Ai niin. Mä yritin, mut mä kaadun. Yksi hyvä muisto on kanssa se, kun sä yritit jotain. Mä en muista enää kenen kaapista oli kysymys. Oli mun kaappi ehkä. Niin oli, joo. Mutta kun mä tulin huoneeseen, mä näin, kuinka se just vähän liikahti se ovi. Mä tipuin sieltä. Se oli koko sen päivän, ees kuinka monessa kaapissa sä kävit väijymässä tyyppejä. Kukaan ei tullut, sä olit aina sillä kauanko menee vielä? Ja mä yritin ottaa Snapchat-video, mutta se epäonnistui, koska lopulta kun se onnistui, niin mä tipuin itse sieltä kaapista ja sitten kännykkä meni pimeäksi. No niin, kiitos kauniista muista, että Telma on varmaan hyvin otettu. Seuraavaksi olisi vuorossa kuukauden kohtaus, jossa Mameli, sä pääset näyttelemään Reinoa ja Antti puolestaan vetää Kristan roolin. Olkaa hyvät. Hyvä. Kiitos. Mitäs kello on? Melkein 12. Mä nukuin kuin tukki. Mä oon varmaan vieläkin ihan tillin tallin. Okei, mun pitää mennä nyt luennolle. Mä oon melkein myöhässä. Odota. Mulla on sulle tuliainen. Oi, tää on mun lempituoksu, kun sä muistit. Mä menen nyt suihkuun. Saan silmät auki. Jee! Wow. Siis, ei tänne ketään turhaa ole valittu. No ei kuule, kun näköjään voin tolleen vaan Reinonkia korvata. Päästä näkemään, miltä kohtaus todellisuudessa näyttää. Se on minä. Huomenta. Huomenta. Mitäs kello? Kohta 12. Oho, mun nukuin kuin tukki, mä oon vieläkin ihan pihalla. Mun pitää lähteä luennolle, mä oon vähän myöhässä. Okei. Okay. Eiku hei, oota. Mulla on... Tuli aina. Ole hyvä. Mun lempituoksu. Sä muistit. Joo, mutta hei, mä menen suihkuun, että mä virkoon tästä. Okei. Kivaa luentoa. Kiitti. Te rakensitte vähän erilaisen... erilaisen... Vähän ylinäytellä kyllä. Mutta sä unohdit nää... mitä tähän loppuun tuli? Sä muistit. En mie oo mikään ammattilainen. Etkö? Me ollaan amatööri. Sama täällä. Ei, niin me kaikki. Tämä on hyvä lopettaa. Nää on ollut kyllä ehdottomasti mun elämäni parhaat synttärit. Mui että.
kaikkea sitä. Tämmösenkin sain. Ihana. Ei nyt tietenkään huhtikuun 6. ilman Telman synttäribileitä. Onneksi olkoon. Kiitos, Valtteri. Ja kiitos teille kaikille. Tää päivä ei olisi ollut mitään ilman teitä. Ensi kerralla Bäkkärille saapuu lapsitähtiä. Atte Reunanen ja Ronja Alatalo. Okei, nykyään jo täysikäisiä ihmisiä, mutta lapsesta asti tahoillaan näytelleitä. Heidän kanssa päästään lapsinäyttelijyydestä ja tähteydestä puhumaan ensi kerran UV Plus Bäkkärissä. Kiitti tästä ja moi moi! Kiitos. Ja Telma, sulle on takana vielä pieni ylläri. Sankarille. Kuka tuo?